Jyynskoikille. Tällä kertaa pelaillaan Clash Royalea ja arvatkaa mikä tää päivitys on. Eli tässä on toisaalta questit ja tämmönen colders, mikä vaihtuu, kun täytönistää tulee joku muu, se iso pise chesti. No niin, kaikkea vähän tämmöstä turhaa, troo turhaa. Mä siis joka päivä tämmösiä täällä kaupassa niin kuin daily tämmösiä juttuja, mitä mä nyt pystyn lunastamaan ilmaiseksi. Tai siis ilmaisia gemejä, ilmaisia niin kuin chestejä tuolta kaupasta, eli se on aivan jees ainakin minulle, koska no tota mä en tiennyt, mutta nyt mä tiedän. Ja tosiaan tää päivitys on todellakin pelaamisen arvoinen, jos oot vielä rannut, niin kannattaa ladata, koska oikeesti täällä on vaikka mitä. Täällä on vaikka mitä, mä olen nyt oo mitään, niin tonne, niin en mä nyt mene. Tätä mä oon pelannut yhden kerran ja mä menen uudestaan pelaamaan, kun tää oli erittäin hyvä. Vaikka itse sanoisin, en nyt sano, että tää on huono, koska no itsepähän näe, että tää on tosi hyvää. Tää on semmonen jalkapallojuttu, kai te ymmärrätte. Tai ne jotka on ollut jo eilen, kun tää päivitys saapui, niin ainakin Suomme. No ei ole eilen pelannut, niin ne jo tietää, että on vettu paljon kaikkea. Niin kuin minäkin tiedän, me eilen tässä päivitetään peli tosiaan. Ja mulla on tosiaan paljon kaikkea tekemistä. Ja eilen illalla tosiaan pelasin tätä challengea ja voitin tämmösen yhden. Me en tiedä, voiko mitään muu tiimeitin luota. Tää voi vaikuttaa ihan omituiselta, joka tekee outoja juttuja. Voi tähän luottaa. Ainakin nyt voi luottaa, koska no hei. Tää osaa puolustaa jotain täällä nyt tää vastustaja. No, Tiisa, ei tää tiiä. Onko tää nyt tämmönen noobi? Ei oo noobi. Jei, tää on noobi, ei tää on noobi, jee. Jos joku pääsee päälle, niin sitten saa yhden kruunun. Pitää kolme matsi tosiaan vetää, ja kolme kruunun saa sitten voittanut challenge. Ja tosiaan, nämä on aika kovia nämä jotkut pelät, kaikki tietää, että ne on aika noobeja yleensä tässä ollut se pelissä, mutta mutta hyvä, että joku semmonen drafti, koska no hei, come on, nyt mä hävisin, nyt me mokattiin, mutta nämä draftit on yleensä ollut kivoja mulla ainakin itse. Kun sä valita, niin se niinku on valinnan niinku varaa, mutta sitten kun pitää tyyli monta roundia, pitää se samaa rekkiä pakkaa, niin on se kyllä aika iso juttu. Ja tosiaan näillä elitenparpailla on tämmöset kypärät päällä, ainakin nyt on tässä jalkapallossa, kun nämä on vähän niinku tätä hauskaa tätä juttua, kun näillä on kypärät päässä, mä en tiedä, jos hauskaa enää niin, mutta joo. Tosiaan niillä on erikoispesiaal kypärät niillä päällä. Mä en tiedä, onko se aivan liian tyhmää. Nyt se alkoi mennä huonosti tolleen, se alkaa heti huonosti. Kaikki varmaan ymmärtää, mistä on kyse ja mistä on, niin nyt vaan keskittyy näihin pelaamiseen. Quartit ja kamaa. Nyt on tää iso ryysä, että näin niin kuin huomaa, mut hei, tännekin pistetään ryysää. Mä en tiedä, oliko järkeä loppujen lopuksi. No niin. Ei nää tee mitään hätiköityä. Ei elluja, ei barbaareja, ei. Siis mä joudun ehkä tätä peliä voi pelaamaan ihan siitäkin syystä vain, koska no hei, tämä peli on aika koukuttavan tuntuinen. Sitä on aika kiva challenge. Siis tässä on idea on se, että siellä ei tarvitse yhtään, että sulla ei ole mitään häviöitä. Ja sitten kun mä tein tuohon 2v2, johon tuohon ylempään, jos on makkaa gemeä, niin siinä voit hävitä, mutta mutta tää on semmonen kiva semmonen päivitys, joka tähän tuli tähän peliin. Mä oon oikeesti aivan hypeissäni. Ihan oikeesti. Kaikki tuon pelaroille varmaan yhtä hypeissään ovat. Mutta aina ei mene hyvin nää challengeit. Tosiaan saa yhden tämmösen, niin yksi voitto. Eikä tää challenge on ihan kauska semmonen pieni.
semmoisille peleille, jotka tykkää. Missä mun teammateini ovat? Mä en jo kuvitella, että minne ne on kadonnut, mutta joo. Kyllä tää on ihan aktiivinen. Aktiivisuutta löytyy, Meganaittiakin löytyy, mitä ihmettä. Mä otan tänne, niin tää Meganait vähän niinku saa tukea, no en mä tiedä, voi saako se tukea, miten mä hypätän. Mutta tosiaan, nyt sitten päästään piakkoin peliin. No niin. Round 1. Noniin. Mulla on Pekka, niin jos tuolla toisellakin on Megis, niin sitten mä voin sillä vähän niinku puolustaa. Noniin. Executioner. Ja tämmönen nimeltään Pekka. Tämmönen tyyppi nimeltään Pekka. Noniin. Mitä vitsiä? Tää alkaa vähän niinku helposti tää peli. Ei siis yhtään vaikee peli. Kaikki keskittyy siihen yhteen tyyppiin, joka niin kuin on tässä. Miten näin niin kuin osaa? Mä ehkä luulen, että tää ottaa sille Megikselle hyvän ajan, niin sitten se pystyy pistämään sen radalle. Mä luulen, että se heittää sen kohta tänne, että ei se heitä, ei se jaksa kaa. Siinä oli eka häviö. Jos tällä on Meganite, niin mä voin veikata, että tää pistäisi jossakin vaiheessa kentällä. Antaa se ootella. Ei nyt heti tarvitse pistää kaikkia kortteja. Ai niin, on kyllä Megistä vielä se. No niin, Megis. Nyt päästiin ihan sydämeen. Ihoinkin sitä Megistä. No! No! Elä viiti, tiimi, kamu. Ihan hirveä tyyppi sä oot. Sä et niinku ymmärrä, miten niinku pelata. Sä oot ihan ruostes. Painu kotiis! Teammate, eläs mitään mene minnekään. Just joo, tää oli farsi. Aivan surki, outoja tyyppejä. Miks ton piti edes tehdä? Randomeihin ei ikinä kannata luottaa. Niillä on aina pahat mielessä. Mitä? Mä matkin yhtä juttua, mikä on YouTubessa niinku yksi ja kuutti ja yksi kaso on joku jabimimi kokeilu. Mikä matki oli viime Perttua, joka niinku on väännetty Sly Cooperista. Miksi mä edes puhun siitä, kun peli on jo käsitelty loppujen lopuksi monta kukat sitten ja joo! Tämän peliin ei mitään sekaantumisia eri asioita, joita meitä ei kiinnosta edes. Tässä kuules on aivan semmoinen hyvännäktahtoinen. Kyllä tämä Goblin on tehty hyvin. Sitä on aika hyvin niin kun tehty. Supercell, ei mitään ampumisia. Oletteko te aivan sekaisin? Mitä vitsiä? Mitä nää tiimaajat tekee? Siis nää tiimaajat on jotain niin ala-arvoista sakkia. Ei ikinä päästään nyt minnekään. Onni, niin, ei se pitkään oo siinä. Ei se ole hyvä laite. Antaa sen nyt olla siinä. Sitäkö saat muka paremmaks puolustaaks näit? Miten sä et puolusta mun sitä, kun sä puolustat sitä, mitä mä en puolusta? Vihoikin yks soitto, jes! Ah.
Elää vitsi, pistä sitä sinne. Aivan roska. Mitä? Voitto! Millä? Mä en tiedä, mitä tässä enää tapahtuu, vai onko nää jotain uusia maagisia pelhoja vai mitä. Mutta tää keskittyy aivan muuhun tyyppiin, mihin se ehkä keskittyisi ennemmin kuin tällaisiin. Niin kuin mä sanoin, etujakspo on paha, ei ole. Ei mua haittaa, jos sä keskityt toihin, niin keskityt vaan. Ees karmin tarvitsee ampuu arroveita, vai oot sä unohtanut sun lajin nimeltä Pingo? En mä tiedä, mitä nää pötti pelaat tekee, mä en tiedä, minkä maalaisia nää on. Ainakin nää voi olla vaikka englislaisia, tai nää voi olla yksi venäläisiä. Kuka nyt tietää päästä päätelleen, kuka ihminen oo? Pitää se vähän kuulustella niin kuin leikillä. Ei. Mä oon leikki. Mä oon leikki, mä niinku mikäkin rosvo, millä ei oo elämää. Sitten vaan toi Summerside. No niin. Ammu se. Keskitty ihan väärää henkilöä. Ei saa mennä. 1, 2, 3. Mitäs nytten tapahtuu? Tai kyllä mä tiedän nyt, kuka voitti. Ei enää mitään sanomista, sitten seuraava varmaan. Noniin. 300 kultaa. Sitten mennään vähän tarkkaille tänne klaaniin. Ja mulla on tosiaan on-flying, mä siinä näyttää aika hienolta. Vai tykkäättekö te itse flying machineista? Mitä? Ei nyt mitään noista. Minkä osin suurta näistä? Mä pelaan taustaa, on 2x questia. Play expensive card dash cost at least cost at night. Kaikki timing niin 1v1 arena battles. Mä oon tehnyt 5 1v1. Sä houkuttelit vähän mennä pelaamaan. Tai mä en tiedä kannattaako se nyt, mutta mennään 1v1 pelaamaan yksi matsi. Et saa vähän questin jotain, niin sitten ainakin päästään vähän niin kuin jyvälle taas vähän niin kuin. Ei jyvälle, mutta mä tiedän quest. Miksi mä aina sekoitan itteni? Joku pelaa ysillä vaikka, no miksi ei pelaa questia? Questit aina ysillä, umbeysen, mutta kaikki tekee. Sama vois kysyä minulta, miksi ei pelaa tätä. No koska questit! Tai mä haluan saa questeihin lisää juttuja, mutta minun ansiossa ei tuu saman mitään. Mutta kyllä se tulee saamaan varmaan, jos se vähän niinku listailee ja näitä pieniä palkintoja on kiva saada päivittäin nyt, kun tää uusi päivitys on saa tullut. Jos te ymmärrä, mistä mä puhun, niin ei sen tarvitsekaan ymmärtää. Tää on vähän erilainen juttu, mitä kukaan ei mukaan tietäis. Ei toi haittaa. Joo. Miksi tommosia tulee? Minä vähän ooten, että on juttu hiipuu, et sitten mulla niinku on kaikki täydet eliksiirit. Toi käyttää vaan tota sen takia, että toi olis niinku mitään. Toi kuvittelee, että mä niinku luovutan. Mä ootan yhden jutun, mitä tekee. Noniin. Kannattiko tehdä? LOL! Mä oon paras huijaus, mitä mä oon ikinä tehnyt.
Toi luulipeli luovutin. Maailman paras oikeesti huijaus, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ei niinku me haiskata yhtään kalalta. Kyllä hassuja ihmisiä löytyy maasta. Ei ymmärrä pränkkiä. Mä en nyt tykkää huijata ihan ketä vaan. Pekkahan on titaniumista tehtyä materiaalia, joka tekee... Ei tää titaniumista tehty, mutta on tää vähän niinku terästää Pekka, kun tää runkokin tuntuu siltä, että niinku menee leveämmäksi, kun sitä puristelee sieltä osista. No mitä mä nyt annan taas? Mä oon syventymään johonkin asioihin. Vaikka mä en ole syventymään ihmisen biologian, koska se saattaa olla vähän liian tyhmiä kuvia, liian ällejä kuvia tarkoitan, ei tyhmiä, vaan liian ällejä. Joita en katso, koska en halua katsoa. 15 minutes. Mikä toi oli? Tuli 11. Kuka nyt on paikka? Tämä on meidän joku. Mä vielä ainakin ajattelin... En voi pelaa. En voi pelaa. Mitäs mie nyt tekisin? Mäkö mä otan mä Groundersin ainakin? Tää nyt suorittaisin nää vikaat minuutit tässä. Mä pelaan tätä Jan-juttua tässä samalla. Noniin. Vielä yksi, mä oon. Mä en pysty pelaamaan. Hitto, että tuli tämmönen. Mitä? Mitä? Mitä tää Clash Royale tekee? Mä oon aivan oikeesti lagibugissa. Mitä ihmettä? Mitä vitsiä? Onko joku käynnistänyt jotain? Ei oo mahdollista! Tää peli bugaa! Lopussa on bugiminen aika! Miten tää voi bugaa? Mä kuvasin videota ja nyt tästä aloittais. Justi joo! Clash Royale, hei, come on! Supercellin jälkeen panostais täs vähän, nyt tää vasta alkaakin bugaa! Justi joo, hei hei.